Good afternoon, sirs. I want to seek asylum in Finland. You are not the first one, Mr. Kalidali. Ajattelin vaihtaa alaa. Mille alalle ajattelit siirtyä? Olen aina pitänyt ravintoloista. Nimi pitäisi ainakin saada. Valdemar. Kutsuvatko ystävänä teitä Valloksi? Minulla ei ole ystäviä. Tuo palauttaa aamulla. Katsokaa, että pysyy sisällä. This is my bedroom. No way. Mäskula, tää dela. Turkea tarina Kalella. Mä pelaan, eikä kelaa. Here is water. Jos säkäkään. Kalella on hankittava paperi. Eikä ne. Khaled, same. Male or female. I don't understand humor. You might be wiser, but I'm older.